Retkeilyauton kaapistojen valmistamisen päivä, who knows what, mutta tänään on vuorossa maalaus. Täällä on siis tää kaapisto, joka me ollaan itse tehty. Tässä on nyt kaikki noi vetolaatikot otettu pois, jotta ne pystyy sitten maalaamaan helposti. Ne on kaikki tuolla. Täällä on jotain salaisia reikiäkin, jotka ehkä jollain videolla on selvinnyt, mitä ne on. Mut joo, maalataan tän kaikki yksiköt ja sitten me maalataan vielä autossa. On lisää tuo meidän takakaapisto, käydään kurkkaamassa. Niin se pitää maalata. Ja samalla oikeastaan maalataan myös toi istuinryhmä. Eli kestä. Täällä onkin ovetkin. Teppo on menossa kauppaan meidän maalaamaan. Täältä. Nää kaikki maalataan valkoisella. Ja ajatus on siis, että vedetään kaikki valkoisella pohjamaalilla. Ja niin paljon kuin sitä riittää, niin myös siis tuolta ihan laatikoinen sisältä. Me käytetään samaa pohjamaalia, kun me käytettiin tossa seinien maalaamisessa. Ja täällä on tosiaan toi istuinryhmä. Täällä näin. Ja sama juttu näille. Maalataan valkoisella pohjamaalilla. Ja sitten noi keittiön kaapiovet. Tääkin seinä, ovi, maalataan valkoiseksi. Aikaisemminhan tässä oli kolme eri pientä palaa. Nyt se on yksi iso yhtenäinen. Ihan hemmetisti paljon paremman näköinen. Mut niin. Ja sitten niin nämä menee kaikki valkoiseksi tuolla, mitä tuolla navetassa oli ne vetolaatikot, niin niiden etulevyt tulee vihreiksi. Samoin kuin Ikea-kaappien. Tuolla näkyy jossain nuo Ikea-kaapistot, missä ei nyt ole niitä laatikkoja paikoillaan. Niin se johtuu siitä, että niiden laatikoiden etulevyt, jotka on tällä hetkellä sellaista valkoista koivuviilua, niin ne tullaan kans maalaamaan sitten sellaisella vihreän sävyllä. Mut joo, mä ryhdyn maalaushommiin. Me ollaan Helena, Teppo ja Minikissa. Me ollaan asuttu Tepon rakentamassa pakussa lähes vuosi, mutta koska pakku oli suunniteltu vain yhdelle ihmiselle, niin nyt me tuunnataan sitä koko meidän perheelle sopiva. Me asutaan tää kesä mun suvun Räntsillä, missä me rempataan ja dokumentoidaan koko pakuprojekti sua varten. Liity Boholifers-yhteisöön tilaamalla kanava, niin pääset seuraamaan meidän reissuja, pakuprojekteja sekä vanlife-vinkkejä. Miksi et sä ollut maalaustyömaalla? Ei ole yhtään näy kyllä tuossa karvassa mitään valkoista, niin kuin Helenalla on kaikki kädet ja kaikki tassut on ihan valkoisina. No niin, retkeilyautojen kaapistojen maalaus day 2. Eilen mä maalasin ne kaikki laatikot ja muut. Niihin riitti mun mielestä vain yksi kerta, siis ne tulevithan tulee vihreällä, mutta niin kuin se valkoinen. Ja nyt mä ehdin maalata täällä auton sisällä nyt nämä istuinryhmät. Tässä nyt maalataan samalla istuinryhmä ja yksi toi takaseinä, niin kuin mä aikaisemmin sanoin. Mutta nämä on muuten ihan hyvät ja näähän jää kuitenkin siis kaikkien niin kuin istuintyynyjen alle ja kaikki. Mutta vähän mä olin sitä mieltä, että tää takaseinä kaipaisi lisämaalia. Eilen oli kans yksi seinä, joka kaipaisi lisämaalia. En mä tein nyt niin, että mun maalihan loppu, kuten kuvasta näkyy, noissa ihan vähän nois kaukalois jäljellä, niin mä taidan säilöä sen maalin ja ottaa meidän toinen pieni purkki pohjamaaliin, niin lähtee sillä sitten tekee näitä kaappeja tuolta puolelta ja takaseinä. Kun mä en ole ihan täysin varma, että onko se saman sävyinen, niin mä haluan sitten tämän maalin säästää siihen tämän korjaamisen. Pikkuhiljaa aika kuuma ja kostea päivä, toivottavasti tämä maali kuivuu. Ollaan päästy siihen pisteeseen, jossa nämä meidän retkeilyauton uudet kaapit tai kaappien ovet, keittiön kaappien ovet maalataan vihreiksi. Ja täytyy sanoa, että mua pikkasen jännittää, koska sen lisäksi, että mun on tarkoitus maalata nää meidän tähän keittiön, minkä me tehtiin itse, minkä mä oon näyttänyt aikaisemmin, ja maalasin valkoiseksi, niin niiden kaappien ovet. Mutta sen lisäksi mun on tarkoitus maalata meidän brand new Ikea-kaappien ovet. Ja ne makso, koko meidän Ikea-keittiö makso noin 1000 euroa ja mä pelkään, että mä pilaan sen. Joten luonnollisesti mä aloitan näistä itse tehdyistä
ovista. Mut joo, jänskättää. Meillä on täällä Tikkurilan serpenttiinisävy. Mikähän toi itse maali oli? Helmikymppi. Ah niin, siis se oli kalustemaali. Ihan hemmetin kallis. Meni, oliko se melkein 100 euroa toi? Paljonhan tossa nyt sit on? 3 litraa? Maksui melkein 100 euroa toi kalustemaali. Mut se on siitä hyvä, että se pitäis kestää vähän paremmin. Että nääkin kestää sit pyyhintää ja kolhintaa ja kaikkea, koska no, meillä on sanonta välissä, kun asutaan, niin ei ole päivää ilman kipua. Vähän väliin joku kolahtaa johonkin, niin toi on hyvä, että maali kestää vähän kolhuja. Mä pitkitän tätä, mua pelottaa aloittaa, herranjumala. Ja sit mulla on tarkoitus maalaa tästä päältä ja sit nää sivut vaan ja mahdollisimman vähän saada tänne toiselle puolelle, niin senkin takia mua jänskättää, koska kuten sanottu, mä en osaa leikata ees niinku saksilla suoraa viivaa pitkin, niin miten hemmetis mä saan tässä tarkka? Tää keikkuu. Mikä tää? Ruuvi. Oh. Okei, nyt mä aloitan. Siitähän tulee aika nätti. Mä yritän olla kauhean varmaan. Joo, mä tykkään tästä. Tää on tämmönen... Valaistuksesta vähän riippuu, että miltä se näyttää, mutta tämä on tämmöinen niin kuin vihreäseen taittuva harmaan sävy, tai harmaaseen taittuva vihreä sävy, riippuu tosiaan valaistuksesta. On se tosiaan Tikkurilan serpenttiin. Mä oon käyttänyt tätä aikaisemminkin, tämä on mulle silleen tuttu, että mun omassa vänissä, missä mä asuin ennen tätä, niin mähän maalasin mun kylppärin ja yhden seinän tällä värillä, että on silleen tuttu. Mutta kiva nyt päästä käyttää uudestaan, koska niistä seinistä mä en ehtinyt silloin ihan hirveän kauan nauttimaan ennen kuin jo sitten tuli muutto. Mut joo, tätä mä teen seuraavat pari tuntia. No niin, mä sain meidän tän pöytätason tälle hellan puolelle valmiiksi. Johdoille mä vedin tosta paikan ja hienosti meni yhdellä iskulla kaikki kohdat, mitä mä sahasin tommoista pientä koloa. Muovasin tohon, meni paikalle sopivasti. Huhhuh, lämmin on. Sitten tänne alle tulee meidän sähköt. Jääkaappi tulee tähän alatasoon. Täällä näkyykin jo toi akkulaturi paikka ja hella tulee tähän päälle. Ja tälle puolelle jäi sitten vielä maustekaappi, tämmönen pieni vetolaatikko ja sitten täällä on kolme vetolaatikkoa tulee tuohon alle. Tähän tulee meidän Bobby tiskikone ja täällä on meidän litiumakku ja Carbesti inverteri. Joo, tuon antaa ensi reaktio. Oi, tää on ihan. Hei, tosi kätevä. Oi, hyvä. No kieltämättä onnistuit erittäin hyvin. Vähän kun tää näyttää hyvältä. Jep. Ihan sika hyvä. No, tää on tilaava. Vaikka suosittelemme silti leveämpää käytävää. Ideaali on tämä 80 senttiä tässä. Mikä tässä on lopputulema? 46. 40 on minimi, mitä lain mukaan pitää olla matkailuautossa. Nyt tää on vaan 6 senttiä. Leveämpi, mut kyllä tässä nyt niinku... No tää on vähän huono. Meillä meni tässä meillä on kaikkialla niinku tää potkulista. Tää on just maalattu sen takia tässä on
tää, mutta et saa varpaat tänne alle. Et ainoa paikka, missä ei oo sitä, on tää, koska tähän tuli nää portaat. Tää oli siinäkin pieni, mutta nää portaat esti sen. Esittelepä ne portaat, niitä ei vielä esitellä. Eikö? No osa siitä on vielä tuolla maalauksessa, mutta tosiaan kun meidän sänky laskeutuu tähän näin, niin sinnehän pitää jonnekin jotenkin päästä. Niin täältä tulee ulos tällaiset, täytyy laittaa näihin joku vedin. Onks näissä, ei stopperit ole irti. Näin, ja sitten tähän kaatuu täältä. Tähän seinään kuuluu. Ja kolmas porras, joka kaatuu tähän päälle sitten. Ja sitten tästä kävellään sänky. Ihan sikakätsy. Mutta joo. 46 senttiä on nyt rakonen, joka on doable. Tää on nyt levein kohta, että jos ajattelin, että mä tässä teen jotain, niin kyllä tästä niinku ohi pääsee. Mut ei tää nyt ehkä niinku ideaali oo. Kyllä mä sanoisin, että jos vaan on mahdollista, niin kannattais 60 senttiä. 80 senttiä on luksusta, mut jos pystyy, niin kannattaa jättää 60 senttiä käytävää rakoja. Nyt pääsee just toisen ohi. Niin, harkita vakavasti sitä, että kannattaako mennä 60 sentistä yhtään niin kuin kapeammaksi. Ihan vaan liikkumisen kannalta. Mutta ei tämä niin kuin näkemisen kannalta ole ollenkaan huono. Tämä tosi, ei se niin kuin, ei tämä tunnu ahtaalta missään nimessä. Lähinnä vaan se liikkuminen. Vitsi, tämä näyttää kivalta oikeasti. Eikä. Mä ihan varmaan kuivun, että voi laskea alas. Voi että, kattokaa nyt tätä. Kyllähän tänne rupeaa muotoutuu jo. Ihan super. Ja tähän tulee siis hell. Teekö tähän se reijän seuraavaksi? Seuraavaksi tulee reikä. Tämän päivän tarkoitus olisi tehdä näistä meidän jämäpaloista, mitä pöydistä jäi, pöytälevystä jäi, niin tehdä tähän takatasoon levy ja tehdä niistä semmoiset, osa näistä nousee. Saa tonne pyykkikorin laitettua ja sit saa työkalu tämmösen boksin tehty tuohon keskelle. Ensimmäinen tehty. Nyt pääsee työkaluihin helposti käsiksi tältä auton sisäpuolelta. Mun piti näihin vetolaatikoihin keksiä joku, että nämä pysyy kun ajaa, että nämä pysyis täällä, olisi takana joku lukitusmekanismi. Niin mä ostin tämmösiä mäntiä tuolta Wishistä. Maksoi joku 3 euroa kappale, mutta näähän ei toiminut yhtään niin kuin mä kuvittelin. Että mulla on täällä yksi esimerkki, että jos mä kytken virrat plussa ja miinukseen, niin tämän pitäisi työntyä tälleen ulos. Ja sitten kun vapauttaa nollaa, niin tämän pitäisi mennä sisään. Näin. Mut näissä ei pysty pitämään virtaa 10 sekuntia kerrallaan. Niin tää palauttaa aina nolla-asennossa tän takas tän männän tonne. Niin ei nää toimi mulla. Mä kokeilin tällä yhdellä jo pitää tätä yli 10 sekuntia. Tää alkoi kärtsäämään täältä. Alkoi savu nousemaan tästä laitteesta tuolta takapäästä. Ja tää on ihan kuuma nyt. Hyvä, että pystyy kädellä pitämään kiinni. Kävi hyvä tuuri, että mä sain Wishistä rahat takaisin, sain pitää nämä. Mä en tiedä mitä mä näillä teen, mutta jos tarvii joskus jotain semmoista 2 sentin liikettä tehdä. Nyt on sitten tämmösiä. Eli se mäntä olisi tullut niinku tänne kaapin takareunaan, mikä olisi työntynyt sitten tuommoisen reikään aina. Mut nyt on sitten, näitä on 17 ylimääräistä, että jos jollakin on tarvetta, niin ottakaa yhteyttä. Seuraava idea olisi laittaa tämmönen hakanen, mikä tulee täältä laskeus sitten toho. Ja sitten taas kiinni johonkin menisi tuonne seinään vipu, mikä nousisi tänne katon rajaan. Johonkin tähän tästä nostaisi vaan nupi ylös. Ja sitten kun se on yläasennossa, niin kaapit on auki. Ja kun laskee alas, niin kaapit menee lukkoon silleen, ettei tää pääsee liikkumaan ton tän yli tästä. Mulla on tämmösiä rautoja. Mä ajattelin, että nää tulis tänne menee tonne kaavin noitten saranaiden väliin mahtuu just. Niin tää nousis, laskis. Pitää vaan katsoa, miten tässä on jotenkin siistit tähän reunaan, ettei
ettei siihen lyö kättä ja toki katkaista tosta poikki. Ja sit tähän kiinnittäis sitten nää, mitkä ois tossa kaapin sisässä. Tää nousis laskis. Lukko on kiinni auki. Okei, seuraavaksi ois kaapistojen lukituksen tekeminen. Mä mietin, että mä käytän tämmösiä, tai teen ite tämmösiä kulmarautoja, jotka lukittuu tän metallitangon avulla. Eli tää tulis niinku tuohon ja sitten metallitanko kääntäis tän näin. Ja se tulis tonne pöydän päälle sitten tuonne, laittaa semmosen nupi, millä saa käännettyä sitten täällä pystyssä oleva takaosassa oleva metallitanko, mikä kääntäis sitten tätä tonne kaapiston takaa, vetolaatikon takaosaan. Niin saadaan lukkoon. Se ei tarvi laittaa tähän eteen mitään semmosia lätsejä, mitkä on rumasti tässä ja sitten näihin löysi aina jalaan, kun kävelee ohi ja muuta, niin saadaan se lukitus tonne taakse. Helena on täällä solmussa. Mä teen tänne tämän lattiakorotuksen alle vetolaatikkoon ja mä vaan tsekkaan, kun tänne piti jättää vähän reunaa, kun nää kaappiovet tulee tähän päälle. Että noin, ja sitten se alkaa tästä se laatikko, tuossa on reikä tuolla. Tää on kans kiinteä, niin tuolle sitten. Seuraavaksi täytyy tehdä se itse laatikon laatikko. Tää kierrätanko tulee tästä lattiasta läpi tai tämän kaapin lattiasta läpi ja sitten tästä meidän pöytätasosta läpi. Silleen täältä yläpuolelta tänne jää muutama sentti, niin tähän saa jonkun nupin laitettua, mistä saa käännettyä sitten auki ja kiinni tuota lukitusta. Ja alhaalta se menee sen takia läpi, että sitten se pitää sen suorassa, ettei tää lähde venkuilleen täältä alhaalta tää tappi. Niin porataan nyt reijät alas ja ylös. No niin, nyt mä oon kierrittänyt tänne tankoon näin mutterit ja kaikki kilkkeet ja nyt mä vaatan oikein korkeuden, kun tähän tulee toi laatikko tänne, että mihin korkeuteen tää tulee ja pitää kierrittää nämä mutterit oikealle korkeudelle. Tää onhan siis tämmöstä kierretankoa vaan. Ja sitten tänne alas tulee tämmönen lukituspala, et ei pääse pyörittämään liikaa sitä. Koska mä en jääks pyörittää, mä oon laiska, niin mä jääks pyörittää näin tätä mutteria. Niin mä laitoin porakoneen kiinni tohon ylös tohon putkeen. Tankoa. Ja painan sieltä nappia ja pidän toisella kädellä täältä kiinni, niin tää nousee automaattisesti tonne sitten pikkuhiljaa. Laitan tähän tämmönen testinuppi, saa paremmin otteen. Eli nyt kun mä nostan tästä ja kierritän, ja, niin yläasennossa se aukeaa ja tossa kun kierrittää, niin täältä liikkuu sitten alhaalla salpa, joka menee sitten tuohon kiinni. Nyt kun mä vedän tätä, niin toi pitää sen. No niin, mä laitan tuohon ruuvi, että toi, kun tää on auki asennossa, niin se tökkää tuohon tänne toisen saranan päätyy, eli tää ei pääse tästä enää pyörähtää enempää. Ja sitten kun menee lukkoon, niin tietää, että se lukko asennossa tossa. Sitten voi laskea tuosta alas. No niin, eli täällä on tää nuppi. Nyt ovet on lukossa. Sitten mä nostan ja käännän. Laske alas, niin on auki. Sitten kun haluan lukittaa, ylös, kääntö, alas. Ja ei aukea enää. Okei. Meillä oli idea, että me laitetaan tähän ihan sellaiset perus nuppulat, meillä on vanhassa vänissä ihanat marokkolaiset nuppulat, kun me laitettais tähän. Mutta tää on 6 millistä, ja no se on 4 millistä. Ja sitten me mietittiin vaihtoehtoja mitä on. Ja sitten Teppo sai äsken ihan hämmentävän idean. Mutta se selkeästi tietää, mistä mun napuloita painetaan. Koska se ehdotti, että mitä jos laitat siihen kasviin? Ja mä olisin, mitä? Ei voida kasvia laittaa. Mutta me voitais oikeesti laittaa semmonen, kun Ikeas myydään sellaisia 3 sellaisia pikkukaktuksia, niin silleen, että toi uppoo tonne niinku, et se menee tohon maan tasaan, noin. Ja sitten vaan käännetään sitä kaktusta. Et siitä ei niinku tajuu, et siellä on tommonen. Siinä on vähän niinku, et ulkopuolisen näyttää vaan, et siinä on kaktus, mut oikeesti siinä on lukitus. Ja kuulosti aika hyvältä. Meillä on tässä projektina meidän korkeat kaapit. Tepon piti tehdä mulle sellaiset barn doorit, mutta
teit jotain. Mitä sä teit? Teit laatikoita. Eikö sä teit niissä lukitussysteemeillä ja niihin vesalaatikoihin, no. Niin sit kun meillä on aika tiukka aikataulu, tää jäi vähän niinku mulle. Ja mä olin aika hädässä, että mitä tässä tulee. Ja me päätettiin siis, että me tehdään silleen, että normaalisti bandloori on silleen lauta. Ja sit toisella lauta kiinni ja toisella lauta kiinni ja zeta siihen väliin niin sanotusti. Mutta me yritettiin tehdä vähän kevyemmät ja pieniläisemmät pakuun sopivammat. Päätettiin laittaa vaneripohjalle ja tehdään vaan niinku kehykset, vähän niinku shakerit, kun meillä on muuakin shakerit. Ja sit tehdään sinne keskelle koristelistat. Mut sen sijaan, että tähän pitkät zeta, niin kun nää kaapiopet on niin matalia, niin taitaan keskelle ja keskelle. Näistä tulee vähän niinku aurinkoja. Vähän just näitä zeta-paloja tähän. Vähän hankala saada just oikein kokoisia, mut näistä tulee ihan sikamakee. Ja sit se toinen tulee niinku tohon ja tohon. Ja sitten mä vedän nää puuvahalla sellaiseksi vähän tummemman puuväriseksi, että saadaan vähän karakteeria meidän retkeillä. Otetaan oikein sen Bandor-henkiset. Look at this! Katsokaa miten hieno. Odota, miten päin nää kuuluu käyttää? Näinpä. Tudu! Ihan sikamake. Joo. Sit mä käyn maalaamassa vähän vielä näitä kaapiovia. Sen jälkeen mä öljyn näisin puuvahalla. Ja sit me laitetaan vielä rottingia. Sitten kaapiovi. Ja haluaisit vetivetkin vielä tänään. Jatketaan! Sillä välin kun noi kaikki kaapin ovet tuolla odottelee, niin mä alan käymään näiden Barndorien kimppuun. Rehellisyyden nimessä mulla kävi pieni vika, koska mun on tarkoitus ostaa Osmocolorin puuvahaa, mitä mä oon siis käyttänyt aikaisemminkin omassa pakuprojektissa. Mutta mä ostinkin vahingossa, kun aika kiireellä mentiin, niin Osmocolorin öljypetsiä, kun tää purkki on tosi samanlainen. Ja me lähinnä keskityttiin kauassa kiireessä vaan siihen, mikä on kivan sävyinen, kun mä haluttiin, että se on tumma. Mut ei musta. Viimeksi mä käytin Nokee ja tää on piki. Mutta tää on nyt tosiaan ei puu vaha vaan öljypetsiä. Tässä lukee, että tätä pitäisi käyttää öljyvahan kanssa. Eli se öljyvaha todennäköisesti antaa sille sit jonkun suojaavan pinnan. Mut mulla ei nyt osta öljyvahaa, joten mä ajattelin, että siitä huolimatta kokeillaan. Tää ei kuitenkaan semmonen pinta, joka hirveästi saisi mitään hittiä tai mitään semmoista. Mutta tää piti ensin ennen käyttöä sekoittaa. Ja sitten sen lisäksi, että tää on eri, niin tossa puuvahassa, kun mä ostin myös sitä puuvahaa, mä ostin sitä samaa tammensävyä, mitä mä käytin mun edellisen retkeilauton pöydän tuunauksessa, niin ostin sitä ihan samaa puuvahaa, koska mä tuun käyttää tätä ja sitä myös nyt meidän uuden pöydän tuunauksessa myöhemmin siinä sitten isturyhmäjaksossa. Jos et ole vielä sitä nähnyt, tai mä en varmaankin tullut tätä ennen vai tämän jälkeen. Kai se tulee tämän jälkeen. Näitä meinaa näitä kaikkia toimenpiteitä tehdään niin päällekkäin, että nämä videot tulee peräkkäin hyvin niin kuin harhaanjohtavaa. No, mun niin tänään, että tämän videon jälkeen, niin jos haluat nähdä millaisen, niin mä tuunaan siitä meidän isturyhmän pöydästä näillä Osmocolorin jutuilla, niin kannattaa ehdottomasti laittaa kanava tilaukseen, niin sitten ilmoitus aina kun uusi video tulee. Mut niin. Mitä mä sanon? Niin, että niin kuin mä käytin aikaisemmin, että niin siinä lukee, että vois niin kuin liinalla laittaa, mutta tässä öljypetsissä ei lukenut, että voi laittaa liinan toisin kuin siinä luki siinä vahassa, joten se on vähän jännä. Mä viimeksi käytin siis tällaisia vaan ikivanhoja sukkia, jotka olisi muuten ollut menossa roskiin, niin niitä vaan dippailin ja käytin. Ja lähdetään tekemään. Mä käänsin tän toisen näistä, mitä nää nyt on, Barndoreista väärinpäin. Mähän testatakseni ensin tähän takapuolelle. Nää molemmat puolet kuitenkin tehdään. Niin, katsotaan mitä tulee. Tässä on siis niinku, tää sävy muuttuu sitä mukaan, että kuinka monta kerrosta tekee. Ja kaupan esimerkin mukaan kaksi kerrosta piti jättää ihan sellaiseksi niinku käytännössä läpinäkymättömäksi ja yksi kerros piti olla semmonen, että puun syyt näkyisi läpi, niin katsotaan kuinka paljon pitää paikkaa. Tästä tulee tosi tumma. No, let's see! Mulla loppui sillä akku, kun mä yritin kertoa teille. Mä löysin tekniikan, miten nämä Barndorit on saatu tehtyä. Nää ei siis ole vieläkään oikeastaan tässä kiinni, koska nämä on vaan niin kuin testissä tässä. Mutta
siinä ohjeessa lukee, että jos valkoisella rätillä niin kuin pyyhkii lopuksi, niin se vähän poistaa sitä niin kuin excess-materiaalia ja silloin se niin kuin tulee laitimmaksi. Ja mä en nyt tiedä, onko sillä väliä, onko se valkoinen liina vai minkä välinen liina, mutta tämän mä päädyin loppujen lopuksi telaamaan sellaisella pikkutelalla, koska se oli ainoa, millä mä sain suunnilleen tasaisen. Ja sitten mä pyyhin tosiaan ylimääräiset sillä sellaisella ihan keittiöpyyhkeellä. Ja näihin mä vedin pelkästään sillä keittiöpyyhkeellä. Ja se oli sen takia niin tumma, kun mä ihmettelin, miksi ihmiset, että kun tää kuvio oli se, mitä me kaupassa nähtiin, niin se imeytyy tähän vaneriin ihan eri tavalla, kuin mitä se imeytyi näihin listoihin. Eli siitä se mun alkuhämmennys johtui. Mut loppujen lopuksi näistä oli ihan sikana, mä oon ainakin tosi tyytyväinen. Ennen kuin me laitetaan nämä kaikki kaapinovet takas kiinni, mitä mä eilen maalasin valkoiseksi, niin me tehdään vähän viimeistelyä. Eli noi yläkaapit, niin niihin tulee tällaiset rattanwebit, eri rottinkipunosta taitaa olla oikealta nimeltään. Mä tein ton yhden valmiiksi, mutta käytännössä mä ostin siis Klas Ulssonilta tällaista rottinkipunosta, joka tulee tällaisessa rullassa. Ei ole mitään maailman halvin. Tää maksaa mun mielestä joku 25 euroa, että tää on metri. Niin näin, mutta no can do. Se on helppo, kun tekee tällaisia niin kuin pieniä alueita, koska tää on aika tällaista niin kuin palautuu tosi herkistä rullamuotoa, niin pieniä alueita pystyy tehdä ihan helposti muutenkin, mut sit jos tekee yhtään isompia alueita, niin sit kannattais melkein niin kuin kastella tää rottinkin. Varsinkin lämmin vesi, se pehmentää sitä ja se on helpompi käsitellä, se pysyy suorana. No nyt tehdään tää isompi, mulla on tässä tosiaan tää mun nelikulmio valmiina, mä otan tästä mitan ja rupean leikkaa tätä ihan siis keittiösaksilla, tätä rottinkia oikein kokoiseksi. Mä sain mun rottingin palan leikattua ja tästä näkyy aika selvästi, että mikä on niinku nurja puoli ja mikä on väärä puoli, koska ne nurjat puolet näkyy silleen, niitä on päätelty tänne. Eli periaatteessa tää yrittää koko ajan kääntyä tänne nurjalle puolelle, eli kun mä asettelen tän, jotta tää on helpompaa, niin mun kannattaa laittaa tää ensin keskeltäkin. Ja vaikka tää on aika suhteellisen niinku kallista tavaraa, niin suosittelen ehdottomasti ottamaan tätä silleen vähän, tai leikkaamaan näitä paloja silleen vähän reilusti, koska tää on myös hyvin purkautuvaa tavaraa. Niin jotta tää ei ajankuulehdessa hajoa sulla, kun lähtee purkaantumaan, niin et saa vähän reilusti reunojen yli. Mä oon kyllä niin noissa tämän käyttämistä, koska tää näyttää niin hyvältä valmiina, niin kuin mä näytin ton valmiin teille. Tässä mä käytin sitä aikaisemmin omassa vänissä, vaan pienemmässä muodossa sellaisissa pienissä seinähyllyissä. Niin ihana saada käyttää tätä nyt tässäkin vänissä. Tänne on tulos muutenkin, itse asiassa muitakin samoja elementtejä. Vetimiä, no vetimen näette tässä jaksossa, mutta muuten esimerkiksi DC-fixiäkin käytetään jossain, mitä käytettiin mun vanhassa vänissä, ihan täysin samaa DC-fixiä, niin kannattaa ehdottomasti laittaa kanavan tilaukseen, että sit kun tulee meidän viimeistelyjakso jossain vaiheessa, niin näette sitten millaista samaa pohohenkeä täältä löytyy. Mut nyt se kivoin vaihe, eli nitominen. Ja oikeastaan tässä ihan vaan semmonen järjenkäyttö on sallittu, että katsot ensin, että on suunnilleen suoraan nämä ruudut, ja sit katsot, että mihin kohtaan sijoittelet, että mistä saat hyvän pidon sille nitojalle molempiin puoliin. Näin. Ja sit kuten sanoin, koska tää on tämmönen rullautuva masiina, niin kannattaa laittaa keskeltä. Mulla on siis ihan tämmönen perus niitti pyssy. Ja siis tää on yksi mun lemppari. Mä en yleensä tykkää hirveesti mistään tällaisesta askartelujutusta, koska mä en todellakaan oo mikään näpertäjä luonne, mutta tää on yks mun lemppari jutus, koska tää on vaan niittiin. Ja sit tää on tehty. Mä näytän kohta, mitä näyttää valmiina. Näin, tässä näkyy hyvin. Mä pistän lähtökohtaisesti noin joka toiseen tollaseen kohtaan niitin ja jätän varaa. Ja sit jos tuntuu, että meni niitti vähän huonosti, niin saatan laittaa tiheemmin. Mut tämmönen tästä nyt tuli. Vähän niinku tästä toisestakin. Aika pirun siisti ja pääsee ilma kiertämään sitten tuolla yläkaapeissa niitä kosteutusään. Asennetaan minille kissan luukku tähän oveen. Sit se pääsee tuonne kaappiin sisälle se hiekkalaatikolla ja meille ei tuu kauheita kärryjä sieltä, mihin kärryttelee tuolla.
Mä sain just teipattua meidän työtasot ja seinät niiden yläpuolella. Me ollaan tiivistämässä näitä työtasoja, laitetaan niihin silikonia. Ja samalla kun mä oon tehnyt sitä, niin Miisko on täällä vartioinut Tepon työtä, joka on meidän istuinryhmän loppuun, vaikka tää ei olekaan istuinryhmän jakso, mutta tähän liittyy myös kaapistoja. Niin tähän siis istuinryhmän selkänojan taakse, niin tulee säilytyspaikka meidän uusille ihanille bamburetkeille tuoleille. Ja sitten tähän yläpuolelle tähän vielä liukuovet ja tänne tulee sitten alusvaatteita, sukkia ja sellaisia pientä vaatesäilytystä. Totesinkin, että sormi on parempi tähän tasoittamiseen. Sitten kuulemma revitään saman tien teipit pois, jotta se ei jämähdä siihen teipiin. Onko tässä muuten väliä, olisiko mä aloittanut ylä- vai alateipistä? Ei kai. Samaan aikaan olisi varmaan ehkä paras. No ne tulee itse asiassa. Ei ole kyllä samaan aikaan.